Mä voisin nyt soittaa tuonne väliin. Ei oikeesti. Onks Jalmari käynyt ikin museoon? En oo käynyt, liian porvari. Vantalaiset. Tiedätkö mikä oli hauska juttu? Mulla tuli eilen yksi TikTok-seuraa tietysti, että äijä Tuomas Pöyhäsen työharjoittelija. Kela Vantaallekin päässyt YouTube-videot. Se on uut markkinaa. Aika lei. Ei me CM-kohderyhmä ihan, mut siis ihan ideana ihan hieno. Mun mielestä mä veikkaan, että se on niinku täysin sisään. Se on toisaalta kiva, että se on sisäpiha. Niin jo, siis ois toi hyvä mainospaikka, mutta on se nyt rauhallisesti. Ei kun se oli 36C, eiks ollutkin? Oliko? Pyry läkätty. DJ Khaled, I'm on one. Yeah! Rick Ross. Money! Get some fucking money! Kiinteistö välittää pelästy. Pitikö ne tulee? Puolalta ollaan sovittu ja vastaan puolella. Kiireellisin miehenä. Vihan venailu. Sisäpihalla. Joo, sama. Mun Matti on tosta. Oikeesti vihan venailu. Mä en ymmärrä sitä miten ihmiset ajaa. Tai sit ei vastaa puhelimeen sulle. Tää on sitä olla. Voi. Olisiko se toi? Se vilkutti ainakin. Se on muuten tuo. Ja vittu. Äijät ei sitä edes naama. Tulee skämmää tehdä. Eilen ei tullut tuommoista video. Ei tullut. Mä en voi vielä laittaa, kun tulee se musavideo. Se käytetään Aa. Kyllä, ollaan. Mä olin tossa toisessa puhelussa ja se on tässä. Mä hain tosta avaimen, mutta mä etsin tuolla. Hei, moi Siire. Moi. Moi, Jalmari. Terve. Tila. Nummeri löytyy. Noniin. Ja mitä toimintaa jos saat kysyä, niin harjoitella? Meillä on tällainen mainostoimisto. Okei. Toimistotyö. Joo. Sitten se sopii tähän hyvin. Tässä oli aikaisemmin muuta kiinteistövalitustoimisto. Okei. Eli sinänsä toimistohommia. Kiitos. Saa varmaan kuvaa YouTube-videot samalla. Joo, kunhan no, anna mennä. Joo. Täällä näin kuvaa täällä. Sitten täällä oli suihkoissa. Joo. Tää on varmaan kaikki peittää teitä. Joo. Meidän ainakin on toimittu. Siellä paljon tulee tehty saakkaan, mutta kyllä jos haluat sen. Tosta saa tuon päälle ja niitä. Joo, se toimii siitä. Tossa on tuo uuni ja astianpesukone löytyy integroituna jääkaappipakastiin, eli käytännössä perus tarpeet, mitä keittiössä sitten pitää olla. Astianpesukone on aika kiva. Ei tarvii jakaa enää tiskiä. Niin, kyllä. Ja mä mietin, että periaatteessa niin, tuohon kulmaan voisi olla jotain. Meillä oli aikaisemmin niin, että tuossa oli yksi työpiste, tässä oli toinen, tässä välissä oli kaappeja ja sitten tuossa oli peräkkäin laitettu 3 eri työpistettä. Okei. Ja sitten tuolla oli kulmas, missä on noin kassit, niin siinä oli 2,5 istuttava soolaryhmä. Aivan. Ja sitten siellä syvennyksessä oli tulostin, vähän fyysisempi tulostin. Okei. Se oli meidän huonejärjestys. Joo. Sitten jos tarvii lisää säilytystilaa, niin yhtiöt pystyy huoltamaan. Okei, onko sulla minkä hiitosta noin? No nyt teidän pitää varmistaa jo ihan viimeisin tieto. Niin, mun mielestä se sopukas on yhdessä keskellä ja sitten tännehän 3 työpistettä 1, 2, 3. Niin. Se kyllä jees, onko chanssi nähdä niitä varastotiloja? Varmaan. Mä en osaa sanoa, mitkä siellä on vapaa tällä hetkellä. Sille yhtään tavallaan tiedät, että minkä tyylistä siellä voisi olla. Mutta on varmaan siis häkkipäätöstä. Mutta siellä on toimista aika hyvä jossain. Olisi siis jotain kuvauspalveluita tällaisia. Mä voin selvittää, että mitä tiloja tällä hetkellä on vuokrattavissa. Joo. Se olisi kyllä hyvä, koska sais kaikki. Koska sit se tuo aika paljon tietoa täällä. On periaatteessa on pulman, siellä sais jonkun niin, mutta sitten ne on vähän epäisesti kyllä se, jos tulee No joo, totta. Ei näin ole niin. Sitten sinne kulmaan voi just laittaa täyskorkeita kaappeja vaikka teidän käyttötarpeen mukaan. tai sitten jopa velho tohon vai. Niin, no esimerkiksi. Se olisi varmaan itse asiassa vielä tyylikkäämpi ratkaisu. Joo. Joo.
Jos mä oon oikein käsittänyt, niin se alkuperäinen suunnitelma tässä oli se, että oli miettinyt niinku kokkikoulua. Niin, mä just mietin, että onko tää joku studiokeittiö vai jotain. Ja sitten... Tähän saa melkein 2. Jalmari, tässä on sun kulmaus. Sä oot siellä painalla hommia. Kiitos. Ovi auki, ulko-ovi tästä. Joo. Ja periaatteessa asiakas pääsee suoraan. Joo, sieltä on. No nyt siellä lukee summerissa meidän toimisto, mutta siellä tulee sitten teidän tiedot ja painaa summerin ja aukeaa suoraan toivon ovi ja pääsee samaan, jos tilaatte Voltista lounasta. Se siis täällä hyvä. Totta. Jalmari alkaa nyt vähän kokkikaulua. Saattaa tehdä vielä. Joo. Hei, ette varmaan. Palataan yhteyteen. Kiitoksia. Ja jos tulee jotain uusia kysymyksiä, niin laittakaa miettimään. Oli ihan tärkeä hyvä. Ja saatana hyvä lappu, ei seinänaapureita. Eka kerros pääsee ovisummeri, asiakas pääsee sisään. Suihku, ihan prima. Ihan siis vessalle, ihan prälikkä, ihan helvetin hyvä. Suihku on niinku jäätävä, tän kokoinen plussa. Jep, ja sit vielä toi häkkivarasto. Oisko se ollut jotain 30 kuukaudessa? Mietin kaikki rajat sinne. Ei niinku maksa mitään. Ja tonne me saadaan 4 toimistopöytää ja sit vielä joku kiva lounge-tila. Jep. Ja Jalmarihan nyt ei tarvi, sä voi tiskailla siellä keittiössä ja sieltä niinku sitä väliä tehdä. Jalmari on korkea jakkara siihen. Niin, kyllä. Kiitos. Tää menee todistusaineistoksi työolosuhteesta. Ihan tärkeää. Oli siis, eli kun hirveän paremmaksi tosta pääsi. Oli. Ja kyllä tää vaikuttaa aika hyvältä, niinku, että ton vois saada. Joo. Ja oli muuten niinku pakko antaa propsit tuolle välittäjälle. Siinä oli niinku siis paras välittäjä, kenenkaan mä ikinä ollut. Joo, siis tosi hyvä välittää asiakkaan tullattajaksi tohon, niin on vähän eri tulla kuin johonkin siis mä just näin sen periaatteessa asiakaskokemuksen, niinku et mikä sillä jää fiilis. Se voi soittaa tosta meidän nimellä ovisummeli, ovi aukeaa, se pääsee suoraan ovelle, heitetään siihen ulko-oveen vielä, teet hyvät tekstit ja tulee sisään, toi on niinku siisti. Tavallaan tollanen oikein, että mennään. Hei, nyt tässä yleensä käydään ihan hyvin paljon. Jalmari myös oikeesti. Häh? Jalmari tänään parturi. Ai mä parturi? Pakko. Hei. Tää on TikTok boy her. Parturi done. Nyt kehtaa taas kulkea. Pelastetaan sun asuntoa hiukset. Pelastiko? Pelasti. Red Bull palaveria kohta. Mä oon kuvata sitä. Nyt kuvaat sitä. Tää on sitä henkilöbrändäystä. Tää on henkilö. Sitten ois Red Bull palaveri. Let's go. Toinen kontakti. Joo. Yeah. Sweet Supply. Helsingin paras vaatekauppa. Tääkin liivi. Sweet Supply. Mitä sä oot? Tää on puku nyt. Joo. Ostat sä puku nyt? Sä et ottanut sitä smokkia. Niin, oli tonni 300. Joo. Kato, kun Eve oli laskenut alennetuista hinnoista. Niin, mäkin olisin laskenut. Mä olisin olettanut, että se on siinä. Se oli ennen aleen. Ei, mutta se on Tuomas ihan superhyvä, että sä niinku sanot, mitä sulla on. Tää musavideolla on kuvaus vai? Money. Kiittää. Kaikkea ihan siis. Mun pitää oikeesti Juu, ei kiitos. Niin, mä en tiedä, onks tää hyvä tää valmis. Palataan. Tiivis on tunnelta. Onks tää edes mä vaan valmis? Niin. Eli sä tällä viikolla pitäis saada kuvauspäivä. Joo. Siinä on ne videot, mitä pitää tuottaa. Joo. Nämä. Ja sitten tossa alla, niin nää kaikki kopsaa Notioniin. Joo. Ja nää pitää mennä nyt oikeesti niinku ton mukaan. Esim. Tänään pitäis tulla niinku kiitos viikonlopusta. Tässä pitää tulla Eidamo. Se nyt siirryttiin tällä päivällä. Okei. Ja se on nyt postaus. Joo. Mut tossa on kaikki ne infot. Joo. Joo. Nyt voi noit vaan niinku... Mikä? Kuvauspäivä ennen sitä torstaita. Kaikista vaikea ilme. Pitäis oppia olemaan niinku kameran edessä, oppii ne ilmeet. Ota sille, mä käännän tota tuolia vähän. Pitäis oppii ne ilmeet. Mitkä ilmeet? Hieno. Mitä Tuomas vielä funktio?
Mä odotan, että nuo kuvat latautuu koneelle. Pitäisikö ottaa tosta toinen kasvu? Mitä? Toinen kasvu. Joo. Toisin päin. Sinne. Tää on ihan se on aika kiva. Mä heitän tähän niinku muka videokameraan kuvaa meitä ja sitten kuvaa jostain niin. Mikä toi on hullu tommonen? Tää on tämmönen vaan, et sä et pysty laittaa yhden nollan perään. Niin. Et oo tee mitään, mut siis ideana ihan hieno. Niin, kyllä. Eikö tää aika hyvä? Mä saan pisöön tänne. Minkäslainen sä ajattelit, että tästä tulee? Se mennään teetsä ryhmä vähän silleen. Kaikki on tässä ympärillä, joku pyrää siihen, tekee jotain. Selaa Googlea. Joo. Sä tarvit vielä lasit pää. Miksi sun lasit on? Miksi sulla ei ole ne mukana? Fiksut lasit. Niin. Tai on tänne niemellä takas. Mulla on noin suovat. Siis sä olit niin fiksun näköinen kaikissa palveluissa. Mun pitäis hankkia ne takas. Sun pitäis hankkia sellaiset. Ne on oikeesti aika cheat code. Käynnistinkin toimitusjohtaja. Otetaan ryhmäkuva. Mennään vaan siihen. Kaikki vois mennä Annika. Joo, mitä mä teen? Ei me Annikankaan. Katso kun hienoa kuvia täällä. Omaskaan. Okei. Näytä. Kädet pois taas. Nyt. Katsoinko se nyt? Joo. Joo, slot 2. Se on niin tylsää. Mä haluan vähän eroa niistä. Vaikka ne on ollut silleen stabiileja, niin kuitenkin. Onko sun puhelin? Hyvä setti. Hyvä tiimi. Hyvä joukkue. Eteen kaikkea. Hyvä blondit. Älä kuiski sitä. Ei yhtään kiusallinen pätkä. Mistä se koko pituudella? Joo, ei mitään. Hyvää huomenta. Se olisi keskiviikkoaamu. Tänään tosi tyypillinen toimistopäivä tulossa, niin mä ajattelin, että voisin vähän kertoa, että mitä tästä tulee yleensä tehtyä, kun mä tässä istun. Kello tosiaan kohta 7. Mä tulin just toimistolle. Tänään täytyisi lähettää pari laskua, siirtää campingin kuvia kuvapankkiin. Sitten on yksi kuvajulkaisu, mikä täytyy tehdä. Sitten itse asiassa näin mä tein jo matkalla tänne. Täytyy kontaktoida muutamaa mahdollista kovaa tekijää, ketä voisi tulla vähän jeesaa. Sekä videotuotannoissa että graafisissa jutuissa. Sen mä sain jo tehtyä matkalla tänne. Sitten pari lyhyt videoa täytyy editoida altaalle. Sitten tää me tehdään yhdessä Pyrynkaa. Meidän täytyy suunnitella markkinointi, kun me lähdetään tekemään Red Bullin kanssa yhteistapahtumaa campingiin. Siihen oikeastaan kokonaan markkinoinnin suunnittelu ja sitten delegointi oikeille ihmisille, että kun tekee posterin, kun tekee videoita ja näin. Apollo Sports Bar ja Night Club, analyysi ja myyntidekki ja tismalleen sama juttu vielä teatterista. Se olisi tämän päivän menu. Sitten jos nämä saa tehtyä, niin tuolla on kyllä lista, missä on vielä lisää hommaa. Mut joo. Niin kuin voi huomata, tässä on ollut viimeiset viikot aika kiirettä. Ja toki myös ihan yleisesti, että jos haluat toimivaa liiketoimintaa ja skaalattavaa bisnestä, niin pitää löytää oikeita tekijöitä. Ja ollaan tällä viikolla keskitytty siihen, että saataisiin oikeasti sellaisia tekijöitä lisää, ketä pystyisi itsenäisesti hoitaa asioita hyvällä kädenjäljellä. Ja ollaan ehkä onnistuttukin siinä kivasti. Katsotaan. Mut joo, muuta hyvä meininki. Huomenna mennään kuvat teatterin VIP-juhliin. Saatiin toimistosta vastaus. Näyttää hyvältä sen puolella, että voitais saada se. Sieltä löytyy vielä 31 neliön varasto siihen kylkeen, mikä olisi aika nice. Saatais kaikki rojut ja rompeet piiloon. Ja sinne voisi ehkä tehdä joku sit kuvausseinänkin, niin ei tarvitse sinne toimistoon duunaa sitä. Mut joo, mä hyppään nyt suoraan aloitan Apollon analyysistä, niin lähden duunaa sitä. Ja näistä heti tuli 5 minuuttia myöhemmin 3 asiaa, mitä pitää tehdä tänään. Kirjataan ne ylös vielä vanha-aikaisesti tänne paperille. Vaikka meilläkin on Notionissa kaikki to-do-listit sun muut, niin mä haluan ne aina sieltä vielä paperille.
Tää oli valmis tää Apollo. No siis siihen pitäisi tavallaan heittää, mutta mä sanoin, että toi on nyt niinku perjantaiksi valmis. Et sit me katsotaan oikeesti vielä. Niin mun mielestä on niinku silleen niinku... Siihen pitää heittää ne ja ne loput slideista voi ottaa pois, mutta tuohon siihen tarvii vaan heittää ideoita. Niin tähän vaan. Niin. Mä voin heittää tähän näin. Koska täällä oli mun mielestä niinku hyviä ideoita oli kyllä täällä. Pitäisikö meidän... me halutaan duunaa tää, jos mä jaan tän sulle, jos sä lähdet tekemään näitä muutoksia, eli muuttaa vaan, miten mä niinku duunasin, et niinku kopio. Onks meistä tullut laiskoja? Kello alle 6 meillä rupeaa olemaan työpäivä purkis. Kannattaa vähän heikot, liikevaihto nousee, laiskuus kasvaa. Joo. Ei auta. Mitä Jessillä laittaa? Ei mitään järkeä. Oliko oikeesti tosi? Ei toi kyllä vittu viimeksi ollut tämmönen. Ei, se on muuttunut aika paljon. Sitten toi on aika hyvä mun mielestä toi vieraille Instagram-profiilissa. Tai se on meillä ainakin niinku toiminut aika kivasti. Niinku varsinkin tos kun haluaa saada näkyvyyttä, niin se on ihan hyvä niinku targetti. Joo. Mitäs muuta? Automaattinen. Toi nyt periaatteessa yleensä automaattinenkin on aika hyvä, mutta kyllä siihen voi ehkä vähän sitä niinku ikää muuttaa. Et periaatteessa mä jättäisin muuten ehkä, jos sä menet siihen. Mistä sä näet automaattinen? Me alaspäin siinä. Sitten tos aamupäivä hommat aika hyvin done. Tuli just lounalta. Kello on 1. Lukas tulee kohta pyörähtää tässä. Ja sit myyjät tulee käymään. Pitää vähän nyt kattoo mikä tilanne. Koska meillä on oikeesti siis tällä hetkellä nyt tullut ihan sikana asiakkaita ilman, että myynti on edes aloitettu. Ja sit pitää olla hyvä struktuuri ennen kuin oikeesti otetaan myymään, että miten me saadaan hyviä tekijöitä tarpeeksi nopeasti, jos ja kun se lähtee kovaan tahtiin kasvaa. Mut joo, täytyy nyt käydä vähän läpi, miten me nyt oikeesti lähdetään duunaamaan koska ykkösasia on se, että laadusta täytyy pitää kiinni. Et ikinä ei voi myydä jotain, mitä ei oikeesti pysty toteuttaa. Mut joo, kyllä mä uskon, meillä on tällä viikolla ollut aika hyviä täsmähankintoja saatu nyt niinku mukaan tähän remmiin. Et uskon, kun päästään vaan nyt alku smoothisti pyöräyttää niiden kanssa, niin veikkaan, että pystytään kyllä ottaa vielä enemmänkin asiakkaita. Katsotaan. Mut joo, myyjien kanssa chiikataan tänään nyt noin hommat kuntoon. Lukaksen kanssa katsotaan, jos tullaan hakea pari hupparia, sit katsotaan vähän musavideon viimeisiä viilauksia. Se tehdään varmaan huomenna sit niinku valmiiksi ja toivottavasti maanantain ulos. Niin joo, hyvä meininki. Illalla mennään sitten teatterin VIP-juhlat kuvaa ja vähän tekee vielä tarkempaa analyysiä Apollosta, mikä toivottavasti on meidän seuraava kohde. Hyvä meininki. Mä olin kopioinut joskus tästä. Mä itekin vähän Nyt se vaan sanoo. Niin, ei ole vielä kiinni. What's up? Hello. Okei, niinhän me kuuluu varmasti tippuu käsistä. Aiks me täällä pystyy? No niin! Now we talking! Nyt mä sanoin Red Bullina, niin tää olikin Red Bulli. Now we talking! Mitäs mä saan vedetty uhkara? Näetkö akselta joku? Ei tuu. Mä sanoin jos tulee.
Ja filmille oli tumma. Ei tulla. Poliisille. Vittu sano tuleeko sieltä joku? Ei auta. Raju on leikki. Puoli tuntia aikaa. Älä nyt kun meni ohi, pitää skippaa back. Highlight musiikki vielä. Joo, mä oon teen rauhassa. Noniin, olis me valmiita? Me ollaan ready. Mä tiedän ainakin saatanikin. Uusi puku, uusi takki. Aika kiva. On kyllä. Komeita on miehet kaulaan asti, vai mitä ne sanoo? Sinne päin. Töihin se on taas lähettävä. Ei auta. Kova leikki ja kova aika. Siinä on liekki, mun mielestä toi aika.